Ihmetellään mikä tää on, mutta tämähän on eikö tää ole sitikka tai pysy? On muuten ihan hieno tämmönen kaksivärimaalaus. Jonkun aikaa tämäkin on tässä ollut, kun on tämmönen pikkaisen toi erilainen väritys, mutta mun mielestä on pösö tai sitikka. On kyllä hauskaa paikkaa tääkin. Jätetty keulima. Se on tässä on varmaan jonkun aikaa ollut. Joo, pöysyröä tää on. Sehän on selkeä siis hei. Pösö on keuli ja hyvin on toi pohja jätetty tolleen. Täytyy antaa pisteet omistajalle, että on renkaitten päällä, niin sehän tuulettuu, niin se ei niin paljon mätänekään. Niin. Siinä on hieno maskisuojakin pösö, mut nyt ruppee hei. Sitten tää miehen näppit jätymään ja kamera sanomaan moro kun tuulee ja sataa, niin vähän tämmösiä kesähommia enemmän, mutta pakko oli tulla kun mä kuulin tästä vinkistä, niin tekemään vähän video.